2 tai 3 on tuolla sinun nimessäsi. Siellä sinä, Herra, olet meidän keskellä ja me kiitetään ja ylistetään ja palvotaan sinua, Jeesus. Kiitos, siunaa tämän tilaisuuden ja ehtoollisen tieton ja kaiken, Herra. Saamme olla tässä sinun kasvojesi edessä ja ylistää ja kiittää ja palvoa sinua, Jeesus. Vähän lähemmäksi, niin kuulee meidän Herran Jeesuksen Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon meidän kaikkien kanssa. Aamen. Ensinnäkin hienoa nähdä meitä kaikkia täällä näin paljon. Mä haluan esittäytyä, tämä on ihan ensimmäinen sana- ja rukouksen ilta ja oikeastaan yksi ensimmäisistä tapahtumista ja ylistys- ja Jumalan palveluksista, missä mä Tuusulan seurakunnassa olen. Mun nimi on Aaro Rytkönen ja aloittanut Tuusua Evlut-seurakunnan pappina perjantaina. Että tässä on kohta jo viikko. Kiitos, joo, ajelen tuolta Espoosta käsin tänne nyt sit päivittää ja tosi kiva olla teidän kanssa täällä. Me eletään tällä hetkellä paaston aikaa kolmas laskiaisen jälkeinen sunnuntai, paastoajan sunnuntai menossa. Evankelis-luterilaisessa kirkon kalenterissa meillä oli viime sunnuntaina tätä viikkoa eletään sellaisessa ajassa, jossa Jeesus ajaa pahoja henkiä pois. Me muistetaan niitä Jeesuksen ihmetekoja, joita hän teki silloin, kun hän eli Nasareteissa ja tuolla
nykyisen pitkälti Palestinan alueella. Ja niin kuin me ollaan hyvin paljon itse näissä paaston ajan hetkissä mietitään sitä ja toivottavasti mietitään myöskin niitä asioita, missä meillä on aina onnistuttu. Me ollaan saatu Jeesukselta, Jumalalta siunaus, me saadaan olla niin kuin hänen laumassaan ja monesti me silti kuitenkin niin kuin epäonnistutaan monissa asioissa. Meidät on kastettu kolmiyhteisen Jumalan nimeen. Jumala on yhdistänyt meidät itseemme ja toisiimme. Me kuulutaan yhteen. Jumala on aina ollut meidän isä. Silloinkin, kun me kielletään hänet, silloin kun Juudas kielti hänet. Silloinkin, kun me ehkä tieten tahtoa joskus kuljetaan meidän omia polkuja ja silloin, kun erilaisissa elämävaiheissa me ajaudutaan kauas hänestä. Mutta me muistetaan sitä kastetta ja muistetaan Jumalan uskollisuutta. Me tahdotaan palata isän luokse. Me halutaan tunnustaa Jumala sulle meidän syntimme. Me ollaan ansaittu viha ja rangaistus. Mutta me tiedetään, että sä Jumala katsot armollisesti meihin. Ja sanat meille meidän syntimme anteeksi poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Ja Jeesus sanoo, että ystävä, ole rohkealla mielellä, sillä sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Ja me ollaan tunnustettu meidän syntimme, niin mä voin niillä valtuuksilla, mitkä on annettu, ja Jeesuksen palvelijana julistaa ne synnit anteeksi isän, pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Amen. Jatketaan musiikilla tässä näin, saadaan meidän loistava, upea ylistysjoukko tänne takaisin lavalle, niin me voidaan Helja kanssa mennä valmistelemaan ehtoollista. Kiitos. Yleisö, niin laulakaa mukana, siellä on viisikieliset jaettu penkkeihin ja nyt olisi laulu 96.
Herra. Kiitos, rakas Jeesus. Sä oot täällä meidän kanssa tänä iltana. Me saadaan todella luottaa siihen, että sinä, Herra, olet tässä. Ja me saamme myös riemuita sinun uhrityöstäsi Golgatalla. Ja seuraavassa laulussa laulamme numerossa 27. Kiitos verestäsi, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Thank you.
Kiitos Jeesus. Me saamme olla sinun elämänveden lähteellä tänä iltana. Me kiitämme siinä. Ja tämä laulun numero, joka löytyy täältä viisikielisestä, on 172. Mutta Valtias kuningas oli niin.
Rauhaa kaikille. Reijo, laita sä tuon mikrofonin niin, että paikalliset nämä kuvarit kuuluu. Tuo menee nimittäin tuonne filmaukseen. Ai niin, joo. No niin, kiva taas nähdä teitä. Ja ajattelin tuota, kun viimeistä laulua laulettiin, että ajatelkaapa minkälaista se on, kun me kerran taivaassa kaikki ylistetään yhdessä. Että kun tämmöisestä joukosta jo tulee semmoinen ihana pauhu, mutta mitä se sitten on, kun ollaan siellä Herran luona. Niin, se on mahtavaa, sanon minä. Joo, mulla on oikeastaan montakin asiaa mielessäni, mutta ensimmäisenä tuota tuli sellainen, kun te muistatte sieltä, on Herran siunaus siellä. Se on 4. Mooses 6. luku, niin tuli sitä Herran siunauksesta, mutta tässä on niin lyhyt aika, kun mä aina tahdon varastaa tuon Raunon aikaa, niin tota, ihan vaan maininta. No niin, hallelujaa, täysillä. Se on 4. Mooses 6. luku ja sieltä ihan loppujakeet. Ja tämähän on se, mitä aina kun lähdetään esimerkiksi kirkosta ja seurakunnasta, niin ainakin luterilaisessa kirkossa usein tämä on siellä lopussa. Ja mäkin ajattelin, että hetkinen, että ajattelenko minä oikeastaan sitä, kun se pappi siellä voi olla jo, että mä katson kelloa, että joko päästään kotiin lähtemään. Mutta ajattelenko minä, että mitä siinä Herran siunauksessa oikeasti sanotaan? Just. Herra, siunatkoon sinua, mä otan sen edellisen jakeen. Puhu Aaronille ja hänen pojillensa ja sano siunatessanne israelilaisia ja sanokaa heille. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Sitten seuraava jae kuuluu näin. Näin he laskikoot minun nimeeni israelaisten ylitse, ja minä siunaan heitä. Ja yleensähän se pappi tai kuka siellä palvelee siellä seurakunnassa, niin hän nostaa käteensä tosiaan siunaamaan meitä. Ja kun Raamatussa ajattelee sitä siunaamista, niin sehän tulee monessa paikassa. Ja varsinkin vanhassa liitossa muistetaan, että kuinka siellä aina isä siunasi poikansa ja niin edespäin. Ja Abraham ja Iisak ja Jaakob, että muistetaan vielä näitä, miten vaikeita tilanteita tuli, kun joku varasti sen siunauksen ja nuorempi menikin vanhemman edelle ja muuta. Mutta onneksi, kun me eletään uutta liittoa, niin meidän ei tarvitse tosiaan kilpailla siitä, etteikö meitä kaikkia Jumala siunaa. Ei tarvitse ajatella, että se siunaa vaan tuota Raunoa tai Heljaa tai tätä pastoria ja Tarjaa siinä, joka ylistää tuossa. Vaan hän on meitä kaikkia valmiina siunaamaan. Ja jotenkin niin kuin se, että osataanko me ottaa vastaan, että minä aina koen tämmöisen ylistämisen juuri siinä, että mä saan niin kuin olla just siinä vaan avoinna Herran edessä. Ja ottaa vastaan kaiken sen valtavan hyvyyden ja rakkauden. Että ollaankohan me pantu välillä ne hanat kiinni, että osataanko me ottaa vastaan. Meillä oli eilen niin hauska, kun mun pojallani on semmoinen 1,5-vuotias labradorin noutaja koira. Ja sehän on, tiedätte, labradorit rakastaa ihmisiä ja sitäkin kun on niin paljon paijattu, niin kun hän tuli huoneeseen ja meillä oli siellä kymmenkunta ystävää siellä meidän kodissa, niin voi että kun hän tiesi, että hän on kaikkien rakastama ja jokaista hän kävi nuhkaamassa ja olisi niin kuin aivan pusun halunnut antaa ja se oli jotenkin niin, mä ajattelin, että se olisi oikeastaan semmoinen kuva, mitä meidän kannattaisi oppia itsestämme, että mekin oltaisiin semmoisia, että se koira luulee, että kaikki mua rakastaa, ei se ole mitään, minä olen niin ihana, se ajattelee. Ja me saadaan niin kuin Jumalan lapsina oikeasti ottaa tämä sama asenne, että Jumalalla on meitä kohtaan niin kuin semmoinen valtava hyvä ajattelu. Hän on luonut sinut ja minut kuvakseen ja hän haluaa, että me ollaan niin kuin rakkauden kohteita joka hetki ja joka päivä. Ja tämmönen, mä muistan työaikana joskus kiersi semmoinen pikkunen lappu ja sitä monisteltiin sit ja aina annettiin jollekin. Ja siinä luki, että jokainen tarvitsee joka päivä 8 halausta.
No siinä on kyllä oikeasti vähän vinhaa perää, että me suomalaiset ei ehkä kulttuurissamme aina ole totuttu siihen, että me niin helposti halaattaisi ketään. Mutta siinä on myös kyllä semmoista ihmeellistä salaisuutta ja voimaa, että me osoitetaan niin kuin rakkautta toiselle. Ja se rakkauden osoittaminenhan se oikeastaan on se, mitä Jeesus käski meidän tehdä. Hän sanoo, että rakastakaa lähimmäisiänne niin kuin itseänne. Ja kyllä me ainakin niin paljon itseämme rakastetaan, että käydään siellä ruokakaupassa ja ostetaan välillä uusi mekko ja käydään saunassa ja puhdistetaan itsemme ja nautitaan jostain ihanasta vapaa-ajan ohjelmasta, mitä kukakin on keksinyt. Joku on sanonut tämmöisen sanonnan, että kello on kello vasta sitten, kun sinä soitat sitä. Ja laulu on laulu vasta, kun sinä laulat sitä. Ja sitten, että rakkaus on rakkautta vasta, kun sinä annat sitä eteenpäin. Ja näinhän se oikeastaan on, että me saadaan antaa sitten sitä rakkautta, mitä me sitä sen Herran siunauksen kauttakin Jumala joka päivä meille antaa. No sitten toinen asia, mikä tuli tähän siunaukseen liittyen, se on oikeastaan valtavan laaja asia puhua enemmänkin sitä siunauksesta, että kun siellä vanhassa liitossahan se nimenomaan oli, että isä siunasi ja näin, ja perheen pääntehtävä oli se ja näin. Ja sitten minulle siihen siunaukseen aina sisältyy myöskin se kunnioitus, että onhan siellä Raamatussa sitten toisipäin myöskin se, että kunnioita isäsi ja äitiäsi, ja vielä hirveän ihana lupaus, niin että kauan eläisit maan päällä. Ja tämä me ei ehkä suomalaiset niin osata välillä sanottaa. Varmaan monet, jotka niin kuin yleensä ihmiset, joilla on lapsia, niin mehän rukoillaan ihan mahdottomasti lasten puolesta. Ja näin. Mutta luin juuri erästä opettajaa, joka sitten puhuu siitä, että kuinka hyvä olisi meidän niin kuin siunata oikeasti niin kuin meidän lapsemme. Ehkä se joskus olisi hyvä tehdä ihan heidän kuulle ja laskea käsi pään päälle. Kyllä. Koska siinä on juuri tämä, mitä mä äsken luin tuosta, että näin lasketaan niin kuin Herran nimi minun ylleni. Ja jos me ajatellaan, mitä se Herran nimi tarkoittaa, tänä päivänä me tiedetään, että Jeesukselle on annettu kaikki valta. Sanotaan, että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ja ilman minua, ilman Jeesusta kukaan ei voi tulla isän tykö. Niin mä ajattelen, että se Jeesuksen, se on niin kuin Jeesuksen käsi meidän yllämme myöskin silloin. Että se on valtavan ihana etuoikeus olla siunattu. Ja mitä se siunaaminen sitten minussa saa aikaan, kun Jumala käyttää omaisia tai ystäviä siunaamaan? Se on parantavaa. Se on aina parantavaa. Ja tosiaan tämä pastori, mistä mainitsin, niin se kertoi semmoisessa pienessä kirjasessa sillä tavalla, että hänellä oli siinä seurakunnassa semmoinen naishenkilö, jolla oli tosi niin kuin semmoinen huono kuva itsestään. Me ennen ainakin sanotaan hyvin helposti, että huono itsetunto. Sekin on hirveän huono sanonta jotenkin itsessään jo. Mutta kuitenkin, että aliarvioi itseään. Ja hän sitten kertoi siinä, että kun hän sitten sieluhoitajana sai olla tämän ystävän rinnalla kulkija jonkun aikaa, niin hän sanoi, että se oli niin valtavaa nähdä se, kun tämä ystävä alkoi tajuta, että haloo, mä oon ihan yhtä hieno ja hyvä kuin toi naapuri ja tuo ystävä tuossa vieressä. Ei mussa oikeasti ole vikaa. Että meidän ajatusmaailmassa me on tehty niistä omista virheistämme, vaikkapa ulkonäöstämme tai jostain huonosta taipumuksestamme tai mistä tahansa niin kuin semmoinen ongelma. Tai siitä, että tuolla kaverilla menee hyvin, näkee, että sillä on taloudellisesti pyyhkii tosi hyvin. Ja mulla on vähän niin kuin heikommalla. Että ne on hirveän monenlaisia asioita, mistä me voidaan saada sitä semmoista alemmuuden tunnetta.
Ja mä ajattelin, että seurakunnan keskelläkin niin me jokainen voidaan auttaa toinen toistamme siinä, että jos joku kokee, että hän on jotenkin niin kuin vähän alamittainen, ei kenenkään tarvitse olla alamittainen, koska me ollaan Jeesuksen veren hintaa kaikki. Ja me ollaan sillä lailla tärkeitä. Mä en tiedä, sattuko teistä joku muu näkemään lehdestä haastattelun, kun, taikka se oli tämmöinen pieni kirjoitelma, kun on Finlandia-hiihtoja. Sitten siellä oli tämä ystävä, joka oli 130 cm. Ja hän sitten hiihti sen ja hänen työkaverit oli ostanut hänelle sen Finlandia-hiihtolipun ja hän lähti sinne ja ajatteli, että no ne ei osti sen takia, että ne vähän haluaa vähän naureskella, että miten hänen käy. Ja sitten hän sanoo siinä haastattelusta, no kyllä niitä siinä välillä sitten tippui jo 30 kilometriä, onko se 60 kilsaa, kun se on. Siinä jo tippui joitakin ja mä ajattelin, että ei vitsi, kyllä mun täytyy jatkaa ja se jatkoja. Ja niinhän se pääsi maaliin ja se oli aivan upeeta. Ja sitten vielä kun sattui näin, että presidenttipari oli siellä ja he antoivat ensimmäisenä hänelle halaukset ja onnittelut, niin olihan se tietenkin mahtava. Maan isä antoi halaukset, kun hän oli sen hiihtänyt. Ja hänet vielä kutsuttiin sitten linnaankin ja näin, että se ei varmaan sitten ollut tämän vuoden hiihto tietenkään. Niin. Mutta mä ajattelin, että siinä on jotakin semmoista, mitä me saataisiin niin kuin uskovina niin kuin omassa elämässämme myöskin, että Jumalahan tahtoo, että me myöskin tällä uskon tiellä, ei tämä ole vaan tämmöistä lepsuilua, että se on niin kuin, että me siinäkin saadaan niin kuin ponnistella, mennä niin kuin eteenpäin niin kuin Herran kanssa. Eihän me itsessämme voida, mutta kun se Jeesus sanotaan, että se on meidän matkakumppani ja Pyhä Henki asuu sinussa ja minussa, niin hän haluaa ihan joka hetki oikeasti ohjata meitä. Joo, ja sitten ajattelin semmoista, kun että jos tämän päivän ihmiset yleisesti ottaen alkaisi lukea enemmän Raamattua, ja ottaa ne ohjeet ihan todesta, niin kuin meidän on koulussa pitänyt aikanaan totella sitä opettajaa, tai tämmöinen ja tämmöinen kurssikirja, ja sä luet sen siihen kurssiin, ja sillä tentitään, ja sitten selvä. Että ottaa Raamatun ohjeet samalla lailla, niin tämä yhteiskunta olisi tosi ihana paikka. Niin, kyllä. Koska kaikki nämä ohjeet, nämä on ihan mielettömän käytännöllisiä, mutta en mä tiedä, onko se niin, että seurakunnassakin me harvoin uskalletaan oikeasti niitä lukee. Tuleeko meille semmoinen tunne, että mä nyt alan jotakin opettaa ja sormella osoittamaan, että sun pitää tehdä näin. Ei se sitä tarkoita, ei todellakaan, vaan se on oikeasti sitä, että Jumala haluaisi, että me niin kuin koko ajan oiotaan elämäämme niillä ohjeilla, mitä Herran sana sanoo. Mulla oli tässä esimerkiksi tuolta Pietarin kirjeestä tämmöisiä ohjeita oli. Sanotaan, että olkaa yksimielisiä, olkaa hellä sydämisiä, veljiä kohtaan rakkaita, armahtavaisia nöyriä. Älkää kostako pahaa pahalla, älkää herjausta herjauksella, vaan päinvastoin siunatkaa, sillä siihen te olette kutsututkin, että siunauksen perisitte. Ja todellakin, että se huono asia, mikä meitä voi kohdata, niin Jumalan tahto olisi, että minä muutankin sen siunaukseksi. Ja omilla sanoillani minä voin sen tehdä, koska Pyhä Henki yhtyy siihen. Jos minulle annetaan tuolta miekalla oikein rumia sanoja, niin minä voin vähän sävyisyydellä vastata. Ja se onkin monta kertaa aika semmoinen yllättävä semmoiselle, joka käy hyökkäämään sun päällesi. Ja siinä, että kun mä siunaan, niin se asia muuttuu. Ja juuri tämä henkilö, josta mainitsin, että se siinä kirjassa kertoi, että niin se alemmuuden tunne, niin tämä, joka häntä opetti, niin sanoi juuri, että kuule, että jos sä koet jonkun kohdalla, niin ala siunaamaan sitä ihmistä, jonka sä luulet, että sekin aliarvioi sinua. Ala vaan siunaamaan sitä. Niin sä huomaat, että sä oot niskan päällä. Eli kyllä se sana oli hyvä sana, se siunaus, ihan kun me lähdetään tuonne huomenna aamullakin sinne työmaalle ja kukaan minnekin tuonne
kadulle, että me voidaan ihan siunata ihan vaikka kaikkia vastaan tulijoita. Sekin on muuten ihmeellinen asia, kun joskus Jumalan henki niin kuin ottaa silleen sinut, että sä et mitään muuta voi tehdä. Mä en yhtään muista sitä tilannetta. Mä olin muuttanut Tampereelle, asuin siellä pari vuotta ja jouduin sitten kulkeen bussilla. Ja se oli semmoinen bussilinja, että siihen tuli sitten kyllä kaiken karvasta ja väristä, kun Tampereella on aika paljon ulkomaalaisia. Ja yhtäkkiä mä vaan huomasin, että kun mä istuin bussissa, niin mulla oli aivan niin kuin semmoinen niin kuin hengessä vaan, että voi Herra siunaa tuotakin ihmistä. Ja aivan niin kuin Herra alkoi vaan puhua niistä yksittäisistä ihmisistä. Ja aivan niin kuin mä olisin hengessä ymmärtänyt, mikä tämän ihmisen suurin tarve olisi. Se on valtavaa Jumalan armoa, kun sellaista voi tapahtua. Joo, mutta otetaan Jumalan sanasta vaari. Joka tahtoo rakastaa elämää ja nähdä hyviä päiviä, varjelkoon kielensä paasta, huulensa vilppiä puhumasta. Tämä oli sieltä samasta 1 Pietari 3. Kääntyköön pois pahasta, tehköön hyvää, etsiköön rauhaa, pyrkiköön siihen. Ja mitä sitten? Sehän on ihanaa. Sillä Herran silmät tarkkaavat vanhuskaita, hänen korvansa heidän rukouksiansa, mutta Herran kasvot ovat pahantekijöitä vastaan. Kappas vaan, meidän mestari on mun puolella ja sun puolella. Niin, ole siunattu. Eli tästä kirjasta niin numero 117, anna sade Jumala. Herran uudistaa, anna sanen.
Raamattuja joka lähtöä. No niin, Jeesus rauhaa teille, ystävät siellä. Toivon, että te kuulette. Tämä mikki voi olla, että se on niin herkkä, se ottaakin, se menee tuonne filmaukseen, mutta tämä taitaa mennä näihin kovaäänisiin. Mulle tuli tuossa toistuvasti muutaman päivän aikana, Herra antaa mulle tällaisia lauseita ja sitten niihin liittyviä Raamatun tekstejä. Kun meillä hukkuu auton avain, ja sitä ennen hukkui auto mun ajokortti. Niin tällainen Herra antoi tällaisen periaatteen, ja siinähän me ollaan eletty. Jeesus uskoman rukouselämä ja vaellus Jumalan tuntemisessa. Rukous ja elämä Jumalan tuntemisessa. Ja Jumalan tuntemisessa, niin tietysti on ihan asia, että koemme hänen voimaansa myöskin, niin joo, ja jopa fyysillisesti, ja tietysti jos on sairas, niin se hyvinkin koskettavaa, kun paranee. Niin kuin minä paranin kuolin vuoteltaan, niin 59 marraskuussa se voima tuli joka solu. Se oli todella ihan aivan semmoinen energinen, elävöittävä elämän voima. Aamen. Mutta Herran tuntemis on ihaninta hänen luonteensa. Mooses sanoi toisen Mooseksen 33 ja 18, että anna mun nähdä kirkkautesi. Ja Jumala ei sano, että hän näyttää kirkkautta, hän sanoi, minä annan kaiken ihanuuteni kulkea sinun ohitsesi. Jumalan mielestä hänen kirkkautensa, hänen ihanuutensa. Ja mä voin todistaa, että mä oon kokenut nyt 64 vuotta Herran kanssa vaeltaessa, että hän on ihana. Hän on ihana. Niin kuin suuri rukoilija George Müller, hän sanoi, että kun hän aamurukouksen jälkeen menee sitten ja alkaa päivän tehtävät, hän sanoi, että hänellä on sellainen sisäinen, merkillinen rauha ja onnellinen tuntu. Ja hän sanoi, että on aivan erilaista elää päivä, kun tuntee Herran läheisyyden ja vaeltaa hänessä, kun jos sitä ei ole. Joo. No niin. Multa hukkuu ensin ajokortti. Ja tietysti se antaa pikkusen huolta, koska siinä on sellaista henkilökohtaista tietoutta, että väärinkäsiin se pitäisi joutua. Ja sitten meiltä hukkuu avain. Onneksi meillä on kahdet avaimet tuohon Volvoon. Joo. Mutta minä olen oppinut Raamatusta ja tässä elämän matkan varrella Herras, että kun tulee tuommoinen yllätys ja vaikea asia, niin se on ihan ymmärrettävä aiheellistakin, että on huolestunut. Ja sitten jos on toisella ihmisellä hätä, niin vielä tärkeämpää, että emme ole kylmiä sydämeltä, vaan huolestumme. Mutta kun se asia viedään Jumalalle, niin sen jälkeen se pitää olla huolten loppu. Ja Jumalan kunnioittamisen alku. Ja luottamus Jumalaan, että Jumala on kaikkea sitä, mitä hän sanoi olevansa. Halleluja. Joo, että me rukoillaan uskon hengessä. No niin, I tell you something, mitä tapahtui. No se oli samalla lailla tapahtui sekä ajokortti että näiden avaimien suhteen. Mä olin jonkun verran huolestunut, mutta tiesin, että mä en saa häpäistä Jumalaa olemalla huolestunut sen jälkeen, kun mä vien asian hänelle. Hän on luotettava, hän rakastaa ja hän sanoi, että hän ottaa asian hoitoonsa.
Joo. Ja hänen rakkautensa on tae siitä, että hän hoitaa. Se on aivan varma se rakkauden tae. Joo. Ja se ei ole ollenkaan riippuvainen siitä, mitä minä olen ja kuinka voitollinen tämä varuskassa hyvä minä olen, vaan hän on rakkaus totaalisesti. Ja hän rakastaa kaikkia meitä ja jokainen ihminen on tärkeä. Joo. Niin heti sitten, kun mä tämän Jumalan rakkautta mä kiitin siitä, niin mulle tuli Raamatun teksti. Mulle yleensä tulee Raamatun teksti. Ja tuli Efesolaisten 2:10. Ja siinä sanotaan, että me vaellamme ennalta valmistetuissa teoissa. Ja mulle valkeni tällainen asia, että Jumala, kun hänellä on ennalta tietämys. Hän tietää etukäteen, näkee etukäteen. No niin, nyt Rauno hävittää sen ajokorttinsa hukkaa, ja sitten se hukkaa vielä auton avaimet. Niin hän näkee etukäteen sen, joo. Mutta kun hän rakastaa, hän on antanut enkeleille käsky, niin on ottanut se ajokortin ja avaimet, pistänyt ne turvalliseen jemmaan. Ja ne on ihan turvassa, enkelit vartioi. Mulle tuli niin hyvä olo. Joo, enkelit hoitaa kokonaan, ne on jossain turvassa. Ja sitten tämä tarpeellisella ajalla ne tulee sieltä esiin. Joo. Kuule, ja niin se sitten kävi. Ja ei se aina tapahdu kuin instant coffee. Ihan hetki siinä. Mutta me mentiin sitten Lappajärvelle sinne missiotaloon ja mä heilautin jotain kassia, jossa oli papereita, niin ajokortti lensi sieltä sisään. Jumala oli laittanut se ihan turvaan. Ennalta valmistetut teot, ennalta laitettu, että Rauno ajokortti on turvassa. Ei olisi kannattanut yhtään olla huolissaan siitä. Joo. Ja sitten avaimet. Salmi oli laittanut ne sellaisen kenkäritilän päälle, jossa kenkiä pidetään. Hän oli putonut siitä läpi ja mennyt hänen omaan saappaaseen. Joo, kiitos Herralle. Ja on sattunut, mä oon huomannut sen, että rukoukseen tulee semmoista varmuutta, kun me omaksutaan se ja meillä on oikeus siihen, että Jumala rakastaa minua. Ja se on toiminnallista rakkautta, se ei ole passiivista eikä sitä, että hänellä väliä, että hän ei ikäänä hylkää. Se on uskollista rakkautta todella. Ja jos me isät ja äidit, niin rakastetaan lapsia niin, että ei me niitä hyljätä. Eikä tuoteta heille turhaa pettymystä, vaan me hoidetaan heidät. Joo. Niin Jumala, kuinka paljon enemmän Jumala vielä? Joo, kyllä. No, on sattunut paljon muutakin. Mä yleensä nukun, sitten kun mä oon väsynyt, mä nukun siinä vieressä ja Salme ajaa autoa. Ja me mentiin Skodalla, se oli pitkä matka, tultiin ja Nokia Tamperetta kohti ja sitten tarvittiin tankata autoa. Ja mä aina haluan auttaa vaimoani, ei mun tarvitse yhtään ajatellakaan, kun mä haluan varsinkin häntä ja sitten kaikkia muita. Niin tuolla mä sanon, minä voin tankata, että mä nousen ja tankkaan. Mä olin unen pöppärässä. Se on dieseliautomaatin bensapistoli. Hurautin bensaa tankin täydeltä. No niin, kyllähän se tietysti siellä oli sitä dieseliä ja se toimi, ja ihan ihme kyllä toimi, ihan sinne Nokialle asti, ja sitten hänen poikansa yritti saada se käynti ja lähteä johonkin, niin ei se enää lähtenytkään. Että mikä tässä autossa on vika? Joo, niin mä katsoin bensakuittia ja huomasin, että hei, minähän on pistänyt bensaa dieselitankkiin. Ja joskus se voi olla niin, että ne joutuu tyhjentämään kokonaan sen ja huuhtomaan ja kaiken. Mulle tuli huoli tietysti. Ja mä oon merkannut sen kalenteriin vielä. Jumala rakastaa minua. Jumala rakastaa Salmia. Jumala rakastaa niin paljon, että hän hoitaa tämän asian niin, että siitä ei tule vahinkoa. Ja mulla tuli valtava varmuus. Mä oon Jumalan rakkauden hoidossa. No worry, katsoi eteen. Mä voin täysin luottaa ja olla. Ja heti kun mä sen omaksuin sen, niin mulla tuli varmuus, että Herra hoitaa sen asian. Joo. Ja niinhän se hoiti. Ei tullut vahinkoa autoa, eikä sitä tarvinnut huuhtoa myöskään. Sitten mä muistin, että meillä Kanadassa, kun se alue, missä mä asun, missä meidän koti on, niin siitä pohjoiseen ja meilläkin, niin voi tulla 3-4 astetta pakkasta ja kova myrsky. Ja siellä jotkut sitten voi myöskin laittaa ihan dieselin sekaa bensaa, että se ei jäädy.
Mulla on kerran jopa bensaputki jääty siellä erämaassa, kun on niin kylmä. Jos jonkun verran bensaa menee dieselin sekaan, niin ei se niin hirveän paha asia ole. Joo. Niin siitäkin selvittiin. Niin mulla on jatkuvasti tämä tuntuu, että mä olen Jumalan rakkauden hoidossa. Onko tämä raamatullista tuntea näin? On. Jumala on hereillä 24 tuntia päivässä. Joo. Hän ei lainkaan torku, eikä hän ollenkaan nuku. He's watching all the time. Hän on kaiken aikaa, hän tarkkaa ja hoitaa kaikkia asioita. Hän on uskollinen. Hän ei torku, eikä nuku, eikä mene kahvitauolle, eikä jätä töitä kesken. Ja hän hoitelee kaikkia lankoja uskollisesti ja suloisella ihanalla rakkaudella. Tällaisessa tunnussa minä elän ja olen elänyt 64 vuotta. Joo. Ja Jumala on aivan sinulle sama rakkauden Jumala, kun se on minulle tai kenelle tahansa muutenkin. Jumalalla ei ole ketään sellaista lempilapsta, vaikka mä kyllä olen sanonut, että mä olen semmoinen lempipoika, mullekin on aina hyvin. Ainakin on Jumalassa hyvin. Mutta Jumala rakastaa kaikkia aivan varmasti. Sinä olet Jumalan rakkauden kohde ja voit omistaa sen, että Herra hoitelee sinua ja kerrot. Joo. Ja sitten Raamatun rukouksessa Jumala sanoo, tai Jeesus sanoo siinä Matteuksen evankeliumissa, kun opettaa rukousta, 6. luku ja 7. luku, hän sanoo, älkää luulko, että teitä monisanaisuuteenne kuullaan, niin kuin pakanat luulevat, teidän taivallinen isänne tietää. Tarviiko meidän todella vaikuttaa Jumalaa niin, että hän suostuu tekemään jotakin? Jumala puhui mulle ja sanoi, että sinä et voi rukouksilla, etkä uskolla tökkiä minua vauhtiin. Minä olin vauhdissa Kolkatalla jo paljon ennen kuin sinä olit kiinnostunut koko asiasta. Joo. Hän, joka ei säästänyt omaa poikansakaan, vaan antoi hänet meidän kaikkien edestä silloin, kun me oltiin hänen vihollisiaan, niin kuinka paljon enemmän hän nyt antaisi. Joo. Me elämme Jumalan halukkuudessa, emmekä painiskele ikään kuin haluttoman Jumalan kanssa. Joo. Toisin sanoen, taivas on koko ajan auki, siellä on 24-tuntinen lähetys ja sinä voit ottaa koppeja vaan. Minkä tähden anominen on yleensä laitettu rukoukseen? Jumala ei harjoita pakkovaltaa. Tämä on hänen hallintaperiaate koko maailman kaikkeudessa. Jumala on rakkaus. Ja hän on antanut luoduille olennoille valintaoikeuden. Me joko otetaan vastaan tai ei. Me joko suostutaan tai ei suostuta. Me ei olla robotteja. Ootko samaa mieltä? Joo. Jumala ei haluta pakkovaltaa ollenkaan. Ja sen tähden anominen on, me osoitetaan Jumalalle, että me halutaan apua häneltä. Me halutaan siunausta. Me halutaan, että hän on. Mun tyttären pojalle, mulla on niitä 7 poikaa 4. sukupolvessa Kanadassa. Mä sanoin, ai niin, se on 3. sukupolven poika, se yksi poika. Mä sanoin hänelle, että kuule, Jumala on antanut itsensä available meille niin, että me saadaan pyytää, että hän auttaa meitä. Mutta muista, hän ei ole mikään sellainen niin kuin raha-automaatti, sä pistät dollarin sisään ja Coca-Cola-pullo putoaa. Että Jumala haluaa tulla kokonaan meille, kokonaisvaltaisesti, persoonana meidän elämää. Ei vain, että hän antaa jotain, mitä me pyydetään. Joo. Ja se on ihana asia, että Herra on tullut meidän elämään. Tälläkin hetkellä, tunnet sä sitä tai et, me ei voida tunteilla Jumalan henkeä läsnäoloa arvioida, mutta Jumalan läsnäolo on vieläkin varmempi kuin maan vetovoima. Kuinka monet teistä tuntee, että maan vetovoima vetää sua oman ruumiisi painolla maata vasten? Et sä sitä tunne. Se kuitenkin on niin. Se kuitenkin on niin, eikö ole? Joo, joo, kyllä. Ja jos et sä usko, että sellaista asiaa on kuin maan vetovoima, niin kiipee katolle ja hyppää. Niin näet, että lähdet sä leijoon vai putoot sä. Joo. Niin Raamatussa puhutaan ja Paavali sanoo, apostolien 17. luku, hän sanoi, että hänestä, joka ei ole kaukana yhdestäkään meistä, apostolien 17.28, ei yhdestäkään meistä ole kaukana, sillä hänessä me elämme, liikumme ja olemme. Me ollaan kuin kala vedessä. Jumala on koko ajan. Nyt jumalattomatkin, jotka ei edes usko Herraa, eikä halua heitä, että Jumala on heidän elämässä, niin Jumalan läsnäolo koko ajan ylläpitää niitä. Koko ajan ylläpitää. Tuolla kun ne kulkee, muuten ne ei voisi tikittää olla olemassakaan.
Jumala ylläpitää kaikkia elämää. On niin lähellä. On kuin kala vedessä. Ja sitten psalmi 145, 18, 19 sanoo, hän alkaa ilmaista itseänsä meille, kun me rukoillaan ja avaudutaan hänelle. Herra on lähellä kaikkia, jotka häntä avuksensa huutavat. Kaikki, jotka totuudessa häntä avuksensa huutavat, hän tekee, mitä häntä pelkääväiset halajavat. Hän antaa heille, mitä heidän sydämensä halajaa. Mulla on tullut muutaman kerran, niin ihan noin vaan, kun Jumala saattaa puhua Raamatun sanoilla, ottaa vaan täältä Pyhä Henki, niin että ihan suorastaan melkein huoneen raikaa. Pyhä Henki on sanonut mulle muutaman kerran, aivan selvästi sanonut, että Rauno, Jumala, hän antaa sinulle, mitä sinun sydämesi halajaa. Mitä sä haluat? Mitä sä haluat? Tiedätkö, mitä mulle tuli heti? Raamatun opetuksista, Herra, mulla on Salomon rukous sydämellä. Jumala kysyi Salomalla, what you want me to do for you? Mitä haluat, että teen sulle? Salomo pyysi sellaista asiaa, että Jumala sanoi, koska tätä pyysit, niin saat kaiken muun. No miksi mä laivaan itseäni kaikella muulla, jos mä pyydän avainasia ja sen mukana tulee kaikki? Kyllä me saadaan kertoa Herralle meidän tarpeistamme, mutta tämä yksi, joka avaa avaimena, toimii ihan joka lukkoon, ihan kaikkeen. Joo, niin se on Jeesus. Joo. Hän, joka ei säästänyt omaa poikaansakaan, roomalaisten 8.32, vaan antoi hänet kaikkien meidän edestämme, kuinka hän ei antaisi vapaana lahjana kaikkea muutakin. Hei, come on! Vapaana lahjana kaikkea muutakin hänen kanssansa. Joo. Erillään Jeesuksesta ei mitään. Rukoukset ei toimi myöskään ilman häntä, koska me tarvitaan ansiollisuutta. Kuuntelepas niin Jumala on nostattanut mielenkiintoisia puhujia tuonne ihan maailmanlaajuisesti. Ja yksi sellainen on Oxfordin yliopiston matematiikan professori John Lennox. Kirjoitan vaan sinne YouTubeen John Lennox ja kato. Niin hän on suosittu puhuja, todella suosittu, niin Yhdysvaltojen yliopistoihin kutsutaan ja Englannin yliopistoihin. Ja hän on tiedemies ja matematiikan professori. Niin hän sitten tutki ja haastatteli eri uskonnoissa olevia ihmisiä ja tämä yliopistotason eliitti, professorit ja opiskelijat, ne kysyi häneltä yhdessä, no mikäs ero sinä sanot on kristinuskon ja muiden uskontojen välillä? Hän sanoi, että se on hyvin laaja kysymys, mutta minä vastaan tällä tavalla ja olen haastatellut eri uskontojen edustajia. Kaikkialla, kaikki uskonnon edustajat, ihmiset, ne kokee, että tarvii ansiollisuutta seisokseen sen edessä, jota nyt sanoo, millä nimellä ne sitten Jumalaa tai korkeampia kutsuu. Siellä on erilaisia nimiä erilaista, mitä ne ja siihen mä menee. Mutta se, että tarvii ansiollisuutta. Ja sitten varsinkin, kun lähdetään tästä elämästä, niin ne kokee ihan kaikki järjestää. Ja tarvitsee ansiollisuutta, että ne menee oikeaan paikkaan, nirvanaan tai johonkin paratiisiin tai muuhun, ettei ne ollut pahaa paikkaa. Niin hän sanoi, että kristinusko on aivan erilainen kuin muut uskonnot. No, etkö sinä sit usko, että ansiollisuutta tarvitaan? Hän sanoi, että kyllä, mutta se ei ole ihmiskeskeistä. Se on kristuskeskeistä. Ja me emme rakenna ansiollisuutta hyvillä teolla ja muilla, ja on sellainenkin uskonto, että ansiollisuus lisääntyy, jossa tapat toiseen uskoon kuuluvia. Ja on kaikenlaisia mielettömiä asioita tässä. Mutta John Lennox sanoi, että se ei ole ihmiskeskeinen ansiollisuus, joka kestää Jumalan edessä. Ja me voimme esimerkiksi lukea kaikista, voisi sanoa, että kaikista parhain, korkeimman tason ansiollisuus on juutalaisuudessa ja Israelissa. Mutta luepa Filippiläiskirjeen 3. luku. Paavali sanoi, on mulla kyllä lihassakin, mistä kerskata. Mä olen israelilainen ja syntynyt, ja hän pitkään luettelo, mitä hän on juutalaisena, israelilaisena. Sitten hän sanoi, että on kaikki roskaa. Sillä ei ole mitään arvoa. Ainoa arvo on Jeesus Kristus. Ja pidän kaiken muun roskana sen rinnalla. No,
jossain muussa mielessä sillä on arvoa, mutta ei pelastavassa mielessä, eikä siinä mielessä, että se olisi ansiollista Jumalan edessä. Mikä muu ansiollisuus ei toimi kuin Jeesus. Joo. Ja Jeesuksen, nimenomaan hänen verinen persoona-arvollisuus, se toimii. Joo, josta olemme kuulleetkin tässä nyt, kun on tämä. Niin veri on kaikkein keskeinen asia myöskin Raamatussa täällä. Niin mä luen, täytyy Raamattua lukea, että mä vaan ulkoota siteeraan, se on tehokkaampaa, jos mä luen. Niin hebrealaiskirjeen 9. luvussa täällä sanotaan näin. Sen tähden ei myöskään ensimmäistä liittoa verettä vihitty, ei ilman verta. Sillä kun Mooses oli kaikille kansalle julkilukenut kaikki käskyt, niin kuin ne laissa kuuluvat, otti hän vasikkaa ja kauristen veren, ynnä vettä ja purppuvaa vihmoi itse kirjan ja kaiken kansan. Ja sanoin, tämä on se liiton veri. Kun ne lukivat Raamattua, niin verellä vihmottiin kirjoitukset. Verellä vihmottiin kansa. Mitä se oli merkitse? Tämä kirja täytyy tutkia. Sitä ei voi ymmärtää muuten kuin kannesta kanteen veriuhrin valossa. Ja vanhan liiton nämä eläinuhrit oli esikuvia. Paavali sanoi 9. jae samassa luvussa. Hän on esikuvallista vastaan nykyistä aikaa. Joo. Niin Golgatalta virtaavassa valossa. Ainoa mahdollisuus ymmärtää tätä kirjaa. Jeesuksen veriuhri ainoastaan antaa meille oikeuden ja valtuuden, sillä testamentti ei ole, it's not valid, se ei ole valtoa, se ei ole voimassa ilman testamentin tekijän kuolemaa. Joo. Mä olen ajatellut tällaista, että miten se on mahdollista, että Jeesus kuolleena ristillä verta vuotavana on vaarallisempi paholaiselle kuin elävänä. Joo. Koska kuolemansa kautta hän kukisti perkeleen. Ja hän kukisti kuoleman. Mitä siellä, se on valtava asia, mitä Golgatalla tapahtui. Ei se ole ihme, että se on kristinuskossa tullut keskeiseksi. Joo. Ja se ristin merkki, no se sielun vihollinen niin suuren tappion, perusteellisen iankaikkisen tappion kärsiä, kaikki synnit ratkaisti ja kaikki asiat Golgatalla, Golgatan verisessä voittohuudossa. Ja sen tähden sielun vihollinen, hänen sielunsa on sairas pelkästä muistosta koskien ristiä. Ja sen tähden, jos sä haluat katsoa kaikkein pahimpia ihmisryhmiä maailmassa, ja sua anteeksi, jos mä sanon, että eniten demonisoituneita, jotka vastustaa ja vainoaa kristittyä myöskin, niin ne ei hyväksy ristin merkkiä. Kommunistimaissa ei hyväksytä edes sairaalamerkiksi ristin merkkiä. Nyt sinua anteeksi, jos mä mainitsen muutamia nimeltä. Mä herjatakseni en mainitse missään tapauksessa, vaan tietolähteenä vaan. Ja sä voit itse sitä katsoa. Joo. Ja mulla on ystäviä kaikessa ja mä oon ollut puhujana sellaisissa seurakunnissakin, joista mä en viti tässä mainita, mutta mä menen vaikka Turkin sotaan. Mutta mä pidän tämän oikeuden puhua, mitä Herra antaa. No niin. Mormonikirkko ei hyväksy ristinmerkkiä. Jehovalaiset eivät hyväksy ristinmerkkiä. Kommunistit ei hyväksy edes sairaalamerkiksi sitä. Natsismi henki vihasi niin paljon, se katkoi kaikki ne ja teki siitä sakaristin. Joo. Juutalaiset eivät hyväksy, Israelis ei hyväksy sitä ristinmerkkiä myöskään. Ne vihaavat, muslimit vihaa, kaikki. Se on kauhistus saatanalle pelkkä muisto, mitä tapahtui Golgatalla. Joo. Ja se on voiton avain. Kolossalaisten 2.15 sanotaan, että Golgatan ristillä, ristin veriuhrin kautta, hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta. Ja sai heistä riemuvoiton, asetti julkisen häpeän alaiseksi kaikki. Joo. Niin siinä se on voiton avain. Mitä tapahtui? Jeesus teki ristillä ja sen seurauksena myöskin kuolema kukistettiin siellä ja vihollinen kukistettiin ja kaikki muut. Joo, kiitos Herralle. Ja meillä on paljon siitä. No, mennäänpä oikeastaan Raamatun kirjoituksiin, enkä mä mene omiin kokemuksiin, kuinka Jeesuksen veren vetoaminen on ollut turvana käytännön elämässä. Joo. Muistatteko, kun Israel oli Egyptissä? Jumala antoi määräyksen, että teurastakaa uhrilammas ja sitten syökää se liha. Ja se kuvaa sitä, että kun me otetaan vastaan henkilökohtaisesti Jeesus,
Me ikään kuin syödään henkisesti ja otetaan vastaan Jeesus. Ja sitten hän sanoi, ja sitten otatte tämä uhrilampaan verta ja sivelette oven pielet jokaisessa talossa. Ja tuomio lähtee yöllä kulkemaan, tuomion enkeli. Ja Jumala sanoi, kun minä näen veren oven pihtipielessä, niin menen ohi. Ja kun sä luet sen kertomuksen ja menet siihen, niin tuomion enkeli oli vain yhdestä asiasta kiinnostunut. Onko oven pihtipielessä verta vai ei? Hän ei ollut kiinnostunut, onko siellä juutalainen sisällä tai pakana tai egyptiläinen, kuka tahansa. Kansallinen laatu ei pysäytetä tuomiota, eikä ihmisen hyvät teot. Martin Luther sanoi, hän pelkää enemmän hyviä tekoja kuin syntiä. Ei mikään muu pysäytä, mutta veri riittää. Jeesuksen veriuhrin armo ja ansiollisuus riittää kaikille ihmisille. Ja niin paha ei ole. Joku kysyi multa, mitä sä teit, että sä sait Pyhän Hengen kasteen? Mä otin tunti pari ennen sitä, niin kovaa huumetta ruiskeen suoneen. Ei siinä ollut ihmisansiollisuutta, mutta sitten hän saapui ja mä otin hänet vastaan. Joo, kyllä. Kiitos olkoon Herran. Joo. Niin se on Jeesuksen veri ja tämä Golgatan ristin voitto. Niin me, jotka, kuinka monet teistä, niin mä pyydän tämän kädennoston ihan, mä tiedän kyllä sun vastaan, mutta kuinka monet teistä uskoo, että Jeesus on sun vapahtaja? Ja hyväksyt hänen veriuhrin, okei. Ja myöskin hyväksyt, että hän on sun elämäsi Herra ja johtaja. Voitko sanoa, Jeesus on minun Herrani? Jeesus on minun Herrani. Voitko sanoa, enkä hyväksy mitään muuta valtaa? Enkä kumarra ketään muuta. Onko selvä? Minä kuulun kokonaan Jumalalle. Jeesuksen veriuhrin kautta. Aamen. Kiitos olkoon Herra. Raamatun mukaan, koska hän sai riemuvoiton Golgatalla kaikista vihollisen voimista, sinun päivittäinen tuntu elää Herrassa on riemuvoitto. Sun ei tarvitse käyttäytyä samalla temperamenttilaadulla kuin minä. Joku voi olla ihan hiljainen ja lähempänä Herraa kuin minä, kukin temperamenttiluonteensa mukaisesti, mutta siitä saat olla varma, että sulla voi olla täydellinen rauha, täydellinen turva Herrassa, joo, ja myöskin täydellinen tietous siitä, että tuomio on poistettu, joo, ja sulla on ilo. Niin kuin yksi nainen, joka soitti synnin hädässä mulle, tässä on jonkun verran aikaa, niin mä puhuin sitten, kuinka upposi Egyptin armeija sinne Punaiseen mereen ja kuinka meidän synnit on mennyt kaikki upotettu meren syvyyteen, niin se alkoi siellä puhelimessa sanoa, että kaikki on upponut sinne kuin Kankkulan kaivo. Synnit meni. Joo, kiitos olkoon Herran, totisesti. Niin. Jumala sitten teki varmuuden siitä, kun hän tietää, kuinka me ollaan itse keskeisiä, että hän poisti tuomio ja meidän syntimme etukäteen. Ettei kukaan kuvittele, että heidän täytyy kiillottaa pintaansa tai työskennellä tai uskomalla saada se aikaa. Joo, uskomalla saada aikaa. Me emme uskomalla saa syntejä anteeksi, vaan uskomalla Jeesukseen me saamme synnit anteeksi. Joo. Että, niin sen tähden Jeesus, kun hän meni ristille, Johanneksen 12 luku jää 31 ja 32 ja jatkuu vähän saman tyylisenä, niin hän sanoi, että nyt käy tuomio tämän maailman ylitse. Jeesus Golgatan ristillä otti koko maailman tuomion päällensä. Sijaiskärsijänä hän otti. Niin kuin Jesaja 53 sanoo, hän on haavoitettu rikkomustemme tähden, runneltu pahain tekojemme tähden. Hän sijaiskärsijänä otti meidän paikkamme Golgatan ristillä koko maailman, kaikki synnit ja myös syntisyyden. Joo, ei vain syntejä, vaan syntisyyden, koko paketin. Sen tähden, kun Johannes sanoi, että katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin, hän puhuu tuolla puolen Golgatan. Ja jos sä katsot alkutekstiä, niin se on se muoto on sellainen, tämä ottaa synnin, että se tarkoittaa pakettiratkaisua. Hän otti koko paketin pois.
Joo. Hän ratkaisi kaiken. Hänessä on ratkaisu kaikkeen, totisesti. Joo. Niin Jumala varmisti sen, että meidän ei tarvitse jollakin uskon voimalla yrittää saada aikaa niin suuren uskon, että mä uskon, että synnit on anteeksi. Hän poisti etukäteen. Ja se on tietoutta. Meidän tehtävä on ilmaista ja kertoa kansalle, että tuomio poistettiin Golgatalla. Synnit sijaiskärsijän kautta, ne on kaikki rangaistus on toimitettu, tuomio on toimitettu, piskaus on tapahtunut, mitään ei ole jäänyt sulle jäljelle. Ja siellä Amerikassa, josta mä tulin meren takaa, tulin, niin me sanotaankin, että pelastus ei ole sin question, it's the son question. Siinä ei setvitä syntejä, kuinka paljon sulla on syntejä, kuinka voitollinen sä oot, kuinka vannuskas tai hyvä tai muuta, vaan jos sä turvaat poikaa Jeesukseen, sä pelastut, jos et sä hukut. Joo. Se on poikakysymys eikä syntikysymys. Hänen arvollisuutensa on niin suuri, joo. Se ratkaisee kaiken. Niin tämä on kaiken työskentelyn loppu. Ja siitä, sitähän se kuvaakin sapatin lepo. Kymmenissä käskyissä, niin siellä Jumala sanoo, että ja 6 päivää teet työtä, 7. is the Sabbath of the Lord thy God, että silloin lepää. Koska Jumala loi 6:na päivänä maailman, lepäs 7:ntenä, se on luomisen muistomerkki. 5. luku 5. Mooses-kirja, niin siellä jakeesta 12, jakeeseen 15, oikeastaan se on laajemmallekin, toistetaan koko 10 käskyt, mutta siinä on sapattikäsky. Niin siinä ei sanotakaan, että se on luomisen tähden pidät sen, vaan sanotaan, että 6 päivää teet työtä, 7. lepäsit, koska sinä olit orjana Egyptin maassa ja Herra toi sinut voimallisella kädellä vapauteen sieltä, sen tähden Herra käski sinun viettää sapatin päivän. Niin se kuvaa sitä, että me ei voida omilla teolla pelastua. Herra teki kaikki hommat, joo, joo. Jumala kyllä vaatii meiltä rehellisyyttä. Ja tämmöiset henkilöt kuin minäkin, joka on hyvin realistinen ja rehellinen ja näen, että hei, minä en olekaan täydellinen. Miten mulla on semmoinen aika uskoon tulon jälkeen, että miten mä voin uskoa, että mä oon kokonaan armahdettu, että en mä ole täydellinen. Niin mä olin jonkunmoissa vaikeudessa siinä. Ja sitten yksi kerta mä möhläsin jotain, en muista mitä se oli. Mä olin hurjan pettynyt, niin mä sanoin Herralle, nyt kyllä minä antaisin oikein kovan piiskauksen. Joo, joo. Mä oon ollut aika raaka itteni kohtaan. Ja poliisit sen tietää eri maissa. Niin mä sanoin Herralle, että nyt kyllä tarvitsisin kovan piiskauksen. Niin Jumala henki sanoi selvästi, Raunos on liian myöhäistä. Kaikki piiskaus tapahtui Golgatalla. Yhtään piiskan iskua ei jäänyt jäljelle sinulle. Sä olet armahdettu 2000 vuotta sitten, ja jos sä nyt vasta sen tajuat, se on aika sytytys. Joo, ja nyt sitten niin meillä on hyvin herkästi taipuvut. Mä tiedän, kun mä itse olen toiminut pastorin tehtävissä ja muuta. Meillä on sellainen taipumus, että minä Jumalan edustajana annan synnit anteeksi. Mutta se ei olekaan niin, vaan meidät on käsketty julistamaan syntien anteeksi antamus sillä perusteella, että se on saatu aikaa Golgatalla. Se on tavallaan niin kuin ilmoitus, aivan niin kuin mä ilmoittaisin, että meillä on kansallinen itsenäisyys, koska vuonna 17 taistelijat saivat aikaa itsenäisyyden. Ne voittivat vapaussodan. Ja minä ilmoitan, että näin on tapahtunut ja julistan sen teille. Joo. Aivan niin kuin joulurauha julistetaan Turusta joka vuosi. Joo. Niin tämä sovitus Golgatalla ja voitto kaikille alueille, myöskin alhaiset itsearvon tunnot, kaikki on ratkaistu siellä Jeesuksessa Kristuksessa. Niin se on samanlainen, mä kutsun sitä tapahtumaksi, Golgatan tapahtuma. Aivan niin kuin me juhlitaan itsenäisyyspäivää 6. päivä joulukuuta joka vuosi. Joo. Ja me juhlitaan sen tähden, että vuonna 17
vapaustaistelijat saivat aikaa Suomen itsenäisyyden. Joo. Se juhlinta ei saa sitä aikaa, eikä se juhlinnan julistus, eikä sen itsenäisyyden julistus saa sitä aikaa. Se on liian myöhäistä, se tapahtui vuonna 17. Joo. Ja meidän synnit ja tuomio poistettiin 2000 vuotta sitten, varmistaakseen, ettei kukaan ihmiskeskeisyydessä, itsekeskeisyydessä ala rakentaa jotain uskon voimaa. Joo, tiedoksi teille, rakkaat ystävät. Voi halleluja. Joo, ja me julistamme, että tuomio on poistettu. Mutta meillä ei ole oikeus, Raamatus sanotaan, että ei saa väärää rauhaa julistaa. Ja sen tähden henkilöt, jotka ei halua Jumalaa, jotka ei halua turvaa Jeesukseen, joka on ainoa tie ja ainoa mahdollisuus, jonne turvaa muihin nimiin tai muihin jumaliin, meillä ei ole oikeutta julistaa heille armoa ja rauhaa. Joo, vaan ainoastaan, muuten olet yhtä pimeä kaveri kuin minä, kun vaimoni sanoi, että Raulo, kastele kukat. Minä otin vettä läni kastelee kukkia, mutta mä kun en erota aitoa kukkaa plastiikkisesta, niin kaikki sai roiskauksia. Joo, kyllä. Se on Jeesuksen arvollisuuden perusteella niin paha ihmistä ei ole, jolle ei voida julistaa, jos hän hyväksyy. Joo. Ja sen tähdenhän me syödään täällä ehtoollisleipä ja viini osoitukseksi, että mä hyväksyn, mä otan sen vastaan, mä hylkään sitä. Tai niin kuin Paavali sanoi, Tiituksen toinen luku ja 11, Jumalan armo on ilmestynyt kaikille ihmisille. Mutta toiselle korintolaisten 6 ja 9 sanoo, minä kehotan teitä ottamaan vastaan Jumalan armo, ettei se jää turhaksi. Siis se jää turhaksi, ellei sitä ota vastaan. Jos kaikki muut syö ja sinä et syö, niin sä et sitten syö. Joo, no niin. Meillä on ollut koti siellä keskilännessä kaupojen alueella, heti Yhdysvaltain rajan pohjaspuolella etelään meistä on Montanan valtio, josta varmaan olet kuullut tai jos olet lukenut kauboikirjoja vanhoja, siellä revolverisankarit touhusivat 1800-luvulla, niin ihan siinä Kanadan puoleisella rajalla, siinä meillä on koti siellä, niin siellä 1800-luvulla oli sellainen tapa, ja se meni kyllä 1900-luvun puolelle. Siellä on pieniä kaupunkia, mutta joka kaupungissa oli vähintään yksi kirkko. Ja sitten siellä oli myöskin pappi siinä kirkossa, yleensä oli sillä tavalla. Ja sitten siinä oli kaupungin raatihuone. Ja kuvernööri, joka hallitsi sitten sen määrätyn alueen, ja hän oli korkeimman oikeuden tuomari sille alueelle. Cowboy-alueella, jossa mä 50, oli, mikäs vuosi oli nyt, mä hirveän kauan sitten ostettiin se talo siellä, niin cowboy-alueella oli rankka laki. Kaikista pahin rikos oli hevosvarkaus tai karjavarkaus. Se oli välittömästi telotus ja hirtettiin. Joo. Sellainen systeemi cowboy-alueella oli. Joo. Niin siellä oli sitten nuori mies, joka saatu kiinni hevosvarkaudesta. Ja tämä kuvernööri, se oli myöskin sen kirkon pappi, mutta hän oli tuomari, ylimmäinen tuomari. Ja häntä säälitti se nuori mies, että voi harmi sentään, että se telotetaan huomenna. Ja mä olisin halunnut antaa kyllä hänelle uuden mahdollisuuden vielä, kun on nuori. Ja sitten ikään kuin joku olisi sanonut, sinulla on valta. Sinä olet tämän alueen ylin tuomari ja kuvernööri. Sinä voit kirjoittaa armahduskirjan, ja se pitää silloin. Kukaan ei sitä vastaan lähde sanomaan, kun sä oot kerran korkein viranomainen täällä. No, minäpä teen sen. Ja hän otti ja kirjoitti armahduskirjan ja lähti vankilaan katsomaan tätä vankia, jonka telotus oli määrätty seuraavaksi päiväksi. Nyt yleinen tapa oli myöskin siinä, että jos oli kuolemaan tuomittu, niin heillä oli oikeus viimeiseen ehtoon lisää. Ja tämä tuomari ja kuvernööri, niin kun hän oli pappi, niin vartija siinä ovella ajatteli, että hän on tullut antamaan viimeistä ehtoollista sille vangille. Ja hän meni sitten sisälle ja sanoi, että pappi on tullut katsomaan sinua, että haluatko ottaa vastaan hänet. Niin se kirosi ja sylki häntä ja sanoi, että ei tässä mitään pappeja tarvita, eikä ottanut vastaan.
seuraavana päivänä, kun vartija vei hänet telotuslavalle, hän on, tiedätkö, mitä kuka tuo pappi oli, mitä hän oli mielessä, hän on, en. Hän on tämän alueen korkein tuomari ja kuvernööri, hän oli tuomassa armahduskirjaa sulle. Mutta sinä et halunnut ottaa sitä vastaan. Nyt sä joudut itse vastaamaan teostasi ja tänä päivänä sut telotetaan täällä telotuslavalla. Tämä on evankeliumi, tämä on Jeesuksen vastaanottaminen Raamatun mukaan. Jos et turvaa Jeesukseen, et voi pelastua. Joo. Joo. Ja jos turvaat, et voi hukkua. Se on mahdottomuus. Jos olet siinä iässä, että sä kykenet ajattelemaan, jos olet päätösvaltaisessa iässä. Israelissa se oli 12 ikävuotta. Ja sitä kuvattiin tällaisella sanonnalla, että tulee siihen ikään, että voi erottaa pahan hyvästä. Kuvattiin. Niin kuin me saatetaan sanoa Pohjois-Amerikassa, kun tulee rankka sana, sade, että on raining cats and dogs. No ei siellä kissoja ja koiria sada, mutta se on sanonta. Niin Israelissa oli myös tällainen sanonta kuvaamaa, että henkilö oli 12-vuotias ja oli tullut täysikäiseksi vastuuseen valinnoistaan. Että ihmisellä, oletko samaa mieltä, että ihmisellä on vastuu valinnoistaan? Joo, ehdottomasti kyllä, joo. Mutta, tiedätkö, sinä olet Jeesus uskova ja sä kävit ehtoollispöydässä ja otit vastaan. Joo, näin ollen sinä olet turvassa, joo. Ja varmasti kuulit ja sisäistit myöskin julistuksen, että sä olet armahdettu. Joo. Nyt Raamattu ei ainoastaan sano, että me ollaan annettu synnit anteeksi, vaan me ollaan armahduksen asemassa. Meidät on asetettu taivaalliseen asemaan, armahduksen asemaa. Ja Galatalaisten 4. luku jakeesta 4-8, kun aika oli täytetty, hän tuli lainalaiseksi, lunastamaan lainalaiset, että pääsimme lapsen asemaan. Meidät on Jeesuksen verilunastuksen kautta siirretty lapsen asemaan. Mä oon armahduksen asema. En mä joka päivä setvi syntejä, onko ne anteeksi vai ei. Menneet on annettu, nykyiset on annettu, tulevat on annettu, syntisyys on annettu. Sitä ei oteta huomioon. Toisen korintolaiskirjeen 5. luvussa siellä sanotaan, kaikki on Jumalasta, joka on sovittanut maailman itsensä kanssa, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan. Ei ottanut huomioon maailman rikkomuksia. Ja tällä tavalla me saadaan etuoikeutettu asema, niin että me voidaan vapaalta pöydältä lähteä. Joo. Ja meitä ei tarvitse rasittaa kaikki menneet synnit ja syntisyys, vaan on pois pyyhkästy. Ja me ollaan täysin vapaat kohtaamaan tulevaisuuden uusina ihmisinä. Ja kun se on Jeesuksen vereen turvattuna vielä, siinä on yliluonnollinen voima. Jeesuksen veressä on yliluonnollinen voima. Joo, kiitos Herralle. Niin että sä todella olet uusi luomus Kristuksessa. Raamattu sanoo, ne jotka on Kristuksessa, he ovat uusia luomuksia, uudesti luotuja. Se mikä on vanhaa on kadonnut, siellä ei sanota on kadonnut, se on katoamassa, jos oikein työskentelet. Vaan on kadonnut, se on Jeesuksen ristin veriuhrin voima katkassu, kun veitsellä katkaisten poikki kaikki. Ja meidän tulee uskossa se hyväksyä, joo. Ja jos sinä sanot, että sä oot liian syntinen, niin silloin sä sanot, että Jeesuksen veresellä voimaa siihen. Siihen kamppailuun minäkin kerran, tiedätkö, Ullamaan jouduin. Ja sitten Jumala sanoi, no teepä nyt sitten päätös, kumpi on vahvempi, minun vereni voima vai sun synti siis? Mitä sä arvelet? Minä tulin päätökseen, että Jeesuksen verenvoima on niin suuri, että minä enää kehtaa häpästä sitä yhtään millään syyllisyydellä ja tuomion alaisuudessa alhaisella itsearvon tunnolla penkomalla jotakin vanhaa, vaan haluan kunnioittaa, että Jeesuksen veri on jumalallinen veri. Mä oon Saksasta työskennellyt muun muassa Christian Schreiberin kanssa, autoin häntä. Niin siellä oli keskusteli saksalainen lääkäri ja Rainer Bonnke. Monet teistä tuntee Rainer Bonnken. Tai ainakin kuuluu. Kuinka monet kuulee nimen Rainer Bonnke? Okei. Ja sitten Christian Schreiber. Niin ne keskusteli Jeesuksen olemuksesta. No teologisessa me jouduttiin sitä tutkimaan, sitä on satojen vuosien aikana tutkittu. Minkälainen ihmeellinen persona hän on, kun hän on kokonaan ihminen ja kokonaan Jumala.
Ja sitten hänellä ei ollut isää, vaan hän sikisi Pyhästä Hengestä. Siitä on paljon tutkimuksia ollut. Ne keskusteli siitä siltä mielessä, että minkälainen on Jeesuksen veren voima. Ja nyt sitten ne sanoi, että jotta se lapsi muodostuu äitinsä kohdussa ja myöskin veri, niin se tarvitsee sekä isän että äidin puolelta tämän tietokannan. Muuten se ei ole mahdollista. Ei nainen voi yksin synnyttää, vaan kyllä siinä tarvitaan mieltä tuleva myöskin. Ja Jeesuksen tapauksessa Pyhä Henki antoi sen. Niin ne keskusteli tästä, hän on, kun Jeesuksella ei ollut inhimillistä isää, vaan Pyhästä Hengestä. Minkälainen persoona, minkälainen veri? Jos ottaa vaan Marjasta tulleet ainekset, ei ole kuin kasa soluja tuossa. Kuka hän oli? Kuka hän oli? Hänet havaitsi ihmisen kaltaiseksi muodoltaan ja Pyhä Henki muovaili hänet siihen. Mutta kun siellä ei isän puolta ollut, vaan Pyhä Henki, hän oli yliluonnollinen olento. Hän ei itse käyttänyt omaa jumaluuttaan. Hän riisui omaa jumaluutensa, jätti sen taivaaseen. Ja sitä kuvaa myöskin, kun ylipappi, jolla oli oikein valtava hieno ylipappillinen puku, niin suurena sovintopäivänä hän riisui sen pois ja pukeutui yksinkertaiseen papin pelaava vaatteeseen. Teki veriuhria, veren kautta meni kaikkein pyhimpään. Niin Jeesus oli yliluonnollinen olento. Ja sen tähden mullekin, kun hän ilmestyi mun kuolinvuoteen vieressä, seisoi tuossa puolen metrin päässä ja esitteli itsensä ja sanoi, että minä olen Jeesus Kristus. Ja sitten hän kosketti mua eri puolilta olemusta ja puhui samalla. Niin se olisi vaan historiallinen muisto, mutta läsnäolo jäi ja on täällä tänäkin päivänä. Eikä vain mulle, vaan sulle, kaikille. Hän on lähellä kaikkia teitä. Niin me liikutaan aivan kuin pyhällä maaperällä Jumalan läsnäoloon koko ajan meidän kanssamme. Ja kun sä huomaat sen ja arvostan sen, niin siitä alkaa tulla voimaa, hänen persoonavoimaa meille. Joo. Ja kun Jeesus sanoi, minä olen puhunut, minun iloni olisi teissä. Hän siirtää itsensä meihin, oman ilonsa. Tämän olen puhunut, minun rauhani minä jätän teille. Hän siirtää koko oman sisäisen elämänsä meihin. Ei se ole ihme, että jokainen, joka kokee tätä kokemusperäisesti, niin ne jää kiinni. Aivan niin kuin mä jäin huumeisiin kiinni aikoinaan. Jäin kiinni Pyhään Henkeen. Joo, kyllä. Lenini ihmetteli, kun uskovat ei luovu Jeesuksesta, vaikka niitä kidutetaan, tehdään mitä vaan. Se oli aivan ihmeessä. Mikä salaisuus siinä on? Sitten se lopuksi sanoi, uskonto on oppiumia kansalle. Niin se onkin. Me on löydetty parempaa kuin maailma. Me on löydetty jotain ihmeellistä Jeesuksessa. Joo. Ja me ollaan varmat, että me päästään tämän elämän läpi ja tulevaa hänessä. Joo, kiitos Jumalalle. Kunnia Jumalalle. Muuten, rakas ystävä, maistin, että te olette hyvää avonaista kansaa. Joo, ihan totta. Joo. Mä hengessä aistin ihmisiä. Ja Jumala on alkanut jo nyt, ennen kuin meillä rukouspalvelu tulee, mutta me voidaan. Sä voit tulla sielunhoidolliseen keskusteluun ja me rukoillaan. Mutta henki sanoo selvästi, hän on huomannut sinun tarpeesi ja alkanut työskennellä niissä jo. Taivas on ottanut huomioon sinut ja sinun tarpeesi, aloittanut työskentelyn. Aivan varmasti, Jeesuksen nimessä. Joo, kunnia Jumalalle. Joo. Niin kuin vanhassa virressä Jeesus aarteheni, siinä yhdessä säkeistössä lauletaan, että tunnet tarpeheni ja hoidat asiani. Joo, kiitos Herralle. Rakas Jeesus, kiitos, että tämä kansa on avonaista sinun edessäsi. Kiitos Herra, että sä rakastat kaikkia
ja kiitos, että turvaat sinua ja sinä olet nyt ottanut heidät ja heidän asiansa sinun rakkaaseen hoitoosi ja sinä viet sen päätökseen myöskin. Jeesuksen nimessä kiitos, että autat. Joo, täällä on sellaisia henkilöitä, jotka on kovasti huolissaan lapsistaan ja Herra sanoi, että hän on myöskin huomioinut sinun lapsesi. Ja Raamatun lupausten mukaisesti Herra pelastaa sinun lapsesi. Hän työskentelee. Voit luottaa siihen. Joo. Ja katsopa Raamatusta ne tekstit, missä Jumala puhuu sinun lapsistasi. Joo. Siellä on paljon niitä. Joo. Herra sotii sitä vastaan, joka sinua vastaan sotii ja pelastaa sinun lapsesi. Joo. Pidätä silmäsi kyynelistä ja sydämesi tuskassa, sillä sinun jälkeläisesi ja lapsesi palaavat takaisin kotiin. Täällä on sellaisia, joiden lapset ovat lähteneet mieron tielle ja sellaisille polulle, jotka eivät ole hyviä polkuja. Ja Herra palauttaa heidät. Herra palauttaa. Voit jatkaa rukouksia uskossa luottaen Herraa. Herra tuo heidät takaisin ja hoitaa. Jeesuksen nimessä olet turvallisella mielellä, olet Jumalan rakkauden hoidon kohde. Aamen. Thank you.
Aivan pian me olemme siinä tilanteessa, että tämä toteutuu. Yö on pois, kyynel on pois. Tulepas hei Ullamaa tänne. Anteeksi Helja, jos mä teen. Lauletaan yhdessä tämä kohta ilman soittoa. No, mä en tiedä, saanko mä laan paikkaan. Yö on pois, kyynel pois, tuskatkaan, ei voi enää tavoittaa, siel Jumala vain palvotaan, karitsaa ainoa. Ylös noussutta, yö on pois, kyynel pois, tuskatkaan ei voi enää tavoittaa. Tiedätkö, miksi mulle tuli tämä? No. Koska jokainen, joka ottaa Herran vastaan ja turvaa, niin esikoislahjana maistiaisena kokee tätä todeksi nyt jo. Ja sit se toteutuu täydellisenä, kun mennään taivaaseen. Joo. Sieltä tulee, heti tulee Jumalan hengen lohdutus. Joo. Ota täysillä vastaan Jeesus Kristus ja armahdus, niin kuin tänä iltana täällä on julistettu tässä. Joo. No, en mä tiedä, mitä heidän kanssa olette sopineet. Joo. Mennään vaan. Joo, kiitos. Kiitos Salme, kiitos Rauno. Ainakin minä tarvitsin tätä tämän illan sanomaa. Olisikohan täällä joku muukin, joka tarvitsi? Joo, käsiä nousee. Se on, siellä oli nyt ydin sanoma, että miten me voimme alkaa loistaa tälle maailmalle sitä, että tämä maailma uskoo, ketä me olemme. Ei he usko, ellei se tule meidän kauttamme. Ja tämä sanoma täytyy sisäistää ennen kuin me voidaan olla se valo. Jeesus sanoi, minä olen maailman valkeus. Mutta sitten hän sanoi, kun hän lähti, hän sanoi, te olette maailman valkeus. Aikamoista. Ja nyt meillä on mahdollisuus olla se maailman valkeus. Minä kuuntelin... Sari, ton, kuka tämä Israel, Pekka Sartolaa, joo, tänään yhtä opetusta, ja hän sanoi, että kolme Kiinassa ja Intiassa, jotka on yksi ja vainotuimpia paikkoja kristittyjä varten, tulee, nyt en ole varma, oliko se viikossa vai kuukaudessa vai päivässä, mutta joka tapauksessa 30 000 ihmistä ottaa Jeesuksen vastaan näissä maissa. Ajatelkaa, se on mieletöntä ja ihmeellistä saada olla siinä mukana. Ajatelkaa. Ja aivan ei varmaan sattumalta. Täällä on jotkut ystävät, jotka näkivät samat kuvat Intiasta. Siellä, johon nyt on tarkoitus antaa rakkauden lahja, juuri siellä seurakunnassa on pastoriperhe pahoinpidelty, ovat seurakuntalaisia, joo, hakattu hirvittävään kuntoon. Me niitä ei pysty katsoa niitä kuvia, koska sieltä tuli ne kuvana myöskin, ja he on sairaalahoidossa tällä hetkellä. En tiedä, miten sairaalassa siellä hoidetaan, koska koronapotilaita ei hoidettu Intiassa, jos he olivat kristittyjä. Ajatelkaa. Mutta uskotaan, että siellä hoidetaan näitä. Ja nyt on Eliezer, pastori Eliezer on meillä tämä kohde, ja me saamme olla heitä tukemassa tätä lapsityötä siellä. Ja he rukoilevat meidän puolestamme, koska me ollaan monta kymmentä vuotta jo saatu olla heidän rinnallaan. Ja kiitos lahjastasi. Ja nyt meillä on mahdollisuus seuraavan laulun aikana antaa tämä lahja, ja tuossa on nuo keskikäytävällä nuo kopat, mutta sitten on myöskin Liisa. Meillä on myöskin Liisa Sireen, tulee tuonne johonkin Framille, ja
Joo, niin sinä voit antaa myöskin pankkikortilla lahjasi, jos näin on. Joo, hän hoitaa siellä, kun menet hänen luoksensa. Mutta kiitos jo etukäteen nyt. Saamme tänäänkin katsoa sinuun, ei omaan mahdottomuuteemme tai huonouteemme, vaan Herra, sinä todella, niin kuin tänään ollaan saatu kuulla, sinä sovitit kaikki meidän syntimme ja saamme luottaa, että se työ on täydellinen ristillä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Hienoa, kiitos sinulle lahjastasi. Herra ei jää meille velkaa. Hän näkee todella ja hän vaikuttaa. Se on armolahja antaminen ja ole vapaa, jos et pystynyt antaa. Sekin on ihan yhtä hyvä. Niin, nyt tässä on pari, kohta käymme rukoilemaan ja sitten sen jälkeen on myöskin kohtaamiskahvila tuolla. Olet sinne tervetullut, mennyt.
ja täällä on rukouspalvelu. Tässä on pari asiaa, joita haluan kertoa. Jos haluat, tässä on semmoinen kuin missio uusi maako se oli ihan kuin että me ollaan monta vuotta jo kokoonnuttu. Meillä on rukousaamiainen ja se on nyt yli huomenna tuossa Tuusulan kirkkotuvalla 9:00 on rukousaamiainen. Että sinne on tervetullut ja siellä jos netissä on joku, niin se on kirkkotie 34 9:00 yli huomenna. Tule rukoilemaan sinne, saat hyvän aamiaisenkin. Ja sitten ensi lauantai on hyvin upea päivä, nimittäin täällä on Israel-päivä tässä seurakuntatähtitaivaassa. Sinne on tervetullut, siellä on Pekka Sartola luennoimassa ja illassa on Petri Kauhanen ja Sartola ja ylistystä ja Juha ja Kirsi Korkeamäki on ylistämässä siinä ja tarkoitus on tukea vammaisten lasten koulua Israelissa, jossa on huom. Siellä on muslimi, siis arabilapsia, lapsia ja juutalaislapsia yhdessä. Et meillä on tämmöinen etuoikeus sitten myöskin siinä olla palvelemassa Herraa. Mut nyt kutsuisin, että Aaro, ihanaa, että saadaan tällä tavalla yhdessä käydä rukoilemaan täällä ja varmaan tuolta, ja kuka kokee näin, tulee salmeja, kuka kokee niin, ja tulkaa tänne yhdessä. Rukoillaan täällä ihan miten Pyhä Henki meitä tässä johdattaa. Rauno on nyt se, mutta tule sinä salme myöskin siihen, ja kuka ikinä tosiaan kokee, niin tähän tulee rukoilemaan yhdessä sitten vielä, miten tässä. Ja tähän nousee nyt. Koko päivän on tosi vahvasti ollut mielessä tämä, joka sopii ihan tämän illan sanomaan myöskin roomalaiskirjeen 5. luvusta. Koska me siis olemme uskosta vanhuskaiksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta myös olemme uskossa saaneet pääsyn tähän armoon, jossa me nyt olemme. Ja meidän kerskauksenamme on Jumalan kirkkauden toivo, eikä ainoastaan se, vaan meidän kerskauksenamme on myös ahdistukset. Sillä me tiedämme, että ahdistus saa aikaan kärsivällisyyttä, mutta kärsivällisyys koettelemuksen kestämistä ja koettelemuksen kestäminen toivoa. Mutta toivo ei saata häpeään, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme Pyhän Hengen kautta, joka on meille annettu. Eli se koko Jumalan rakkaus on meidän sisimmässämme jo. Ja nyt se lähtee virtaamaan ihan varmasti. Tänä iltana on virrannut ja virtaa, kun me rukoilemme täällä. Joo, oikeasti me ylistetään Jeesus sua siitä, että sä oot Herra se, joka oot elämän leipä. Ja Herra, tänäänkin sä oot antanut meille elämän leipää ja Herra, me halutaan nyt oikein pureksia sitä ja syödä ja nauttia, Herra. Sinä oot meidän ruokamme ja juomamme ja Herra, sä näet nyt kaikki meidät tässä, kuka tuli tänne mistäkin ja nyt on lähdössä sinne kotiin. Herra, kiitos siitä, että sinä niin kuin puhuttelet, sinä et jätä niin kuin ketään meitä yksin, kun me lähdetään tuonne koteihin. Ja oikein siunataan toinen toisiamme tässä, Herra, sillä ilolla ja rauhalla, mikä meillä on Jeesuksen nimen ja veren tähden. Ja Herra, kiitos siitä, että me saadaan siunata koko tätä seutua, Tuusulan seutua ja näitä paikkakuntia, joita tähänkin seurakuntaankin kuuluu, Herra. Herra, sä haluat täälläkin tehdä väkeviä tekoja ja näyttää sen valtavan kirkkautesi ja pyhyytesi, millä sinä toimit, Herra, tämän ajan keskellä, jossa me helpommin katsotaan sitä pimeää, mutta nouskoon, niin kuin tuo kevät aurinko on nyt noussut tuolla, niin nouskoon myöskin Jumalan valtakunnan niin kuin tunteminen, Herra, entistä enemmän, että ihmiset saa ottaa sinut vastaan ja elää sinun kanssasi niin kuin uutta kevättä tänä vuonna. Isä Jeesuksen nimessä, kunnia sinulle kaikesta, aamen. Jumala rakas taivaallinen Isä, sinun omastasi me olemme antaneet ja sinun omaamme ja sinun omasimme niitämme
siunaa ne lahjat, mitä ollaan saatu antaa sinun armossa niille ihmisille, jotka tarvitsee apua Intiassa ja muualla. Ne on sinun lahjojasi, sitä sä oot antanut meille ja me voidaan antaa niitä eteenpäin. Herra, sä oot myöskin antanut meille sovituksen viran. Sä oot, Herra, niin kuin toisessa korintolaiskirjassa sanotaan, niin Jeesus Kristus on itse sovittanut omalla ristin kuolemallaan meidän synnit, mutta samalla hän on antanut meille sen sovituksen viran, että me voidaan olla, Herra, sun välikappaleina tässä maailmassa. Me voidaan olla luomassa rauhaa perheissä ja perheiden välillä ja kansojen välillä ja eri tavoin ajattelevin välillä. Herra, se rauha, jonka sinä tuot tähän maailmaan, se ei ole meidän rauhaa, vaan se on sinun rauha. Me kiitetään, että me saadaan olla sun käsinä ja jalkoina ja korvina ja suina tässä maailmassa, että me voidaan tuoda sitä ilosanomaa tähän maailmaan ja pystytään myöskin niillä teoilla, joita me voidaan tehdä lähimmäiselle, niin voidaan auttaa, että meillä itse kullakin olisi mahdollisimman hyvä olla. Ei sen takia, että me pelastuttaisiin, koska sä oot, Herra, pelastanut jo meidät ja sun ristin kuolemalla sä oot pelastanut meidät, mutta siitä ilosta, että me ollaan saatu tämä iankaikkinen elämä sulta uskon kautta, niin meidän tehtävänä on palvella täällä toisia ja saada olla sun välikappaleina täällä se rauha ja sovinnon hyväksi, tai säkin myös haet. Kristus, kiitos paljon, että oot tuonut meidät kaikki tänne yhteen. Sä tiedät meidän sydämemme, sä tiedät ne pelot ja surut ja ilot, joita meillä on. Kyllä, että sä siunaat kaikkia täällä olevia meitä yhdessä ja erikseen, ja siunaat myöskin sen kotimatkan, joka meillä on, ja siunaat niitä ihmisiä, jotka on ruudun ääressä ja netissä ja vastaanottamien äärellä kuulemassa, Herra, sun sanaa tänään ja tästä eteenpäinkin. Ja se, että me saadaan sun siunaus sekä meille että meidän läheisille ja meidän perheille ja kaikille meidän ympärillä, me saadaan kiittää tästä uudestaan ja uudestaan. Herra, sinua tätä kaikkea rukoillaan sun poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Amen. Sydämelle nousi sieltä nämä kohdat. Minä käännän. Tämä on nyt jotain teitä varten täällä, joka olette täällä tai sitten siellä netissä. Että minä käännän isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet isien puoleen. Ja Pyhä Henki sanoi, että nyt on tämä järjestys sinun perhekunnassasi hänen tahtonsa, että sinä käännyt lastesi puoleen. Ja kun sinä käännyt lastesi puoleen ja kerrot heille, mitä minä sinun sydämellesi annan, niin lasten sydämet kääntyvät sinun puoleesi ja he avautuvat sille rakkaudelle, jolla sinä heitä rakastat. Siellä on välirikkoja ja siellä on katkenneita suhteita siinä ydinperheessä. Ja Herra, tämä on Jumalan sana sinulle, että älä odota, että nämä lapset kääntyvät sinun puoleesi, vaan minä olen sinun kanssasi, kun sinä nöyryt kääntymään heidän puoleensa. Kiitos, Herra, että me saadaan siunata kaikkia perhekuntia. Jokaista perhekuntaa, jotka kärsivät siitä, että ei sinun rakkautesi ja se yhteys ei ole toteutunut siellä, jota he kaipaavat syvällä sydämessänsä. Kiitos, Jeesus, että sinä eheytät perheitä. Sinä annat anteeksi annon, Herra, niihin perheisiin, joissa sitä tarvitaan. Me uskomme ja luotamme, että sinä sen teet, Jeesus. Kiitos myös siitä, että jos siellä on YouTubessa on joku, joka ei tunne Jeesusta, joka ei ole ottanut ratkaisua Jeesusta omaksi vapahtajakseen, niin tämän illan sanoma
on juuri sinulle, että sinulle, sinua myös kutsutaan. Ota Jeesus vastaan oman sydämeesi. Hän on siellä odottamassa. Hän on sinua totisesti kaipaa. Että hän on antanut sinulle kaikki syntisi anteeksi. Sinun tarvitsee vain sanoa Jeesus, tule minun sydämeni asumaan. Anna syntini anteeksi. Kiitos Herra, että se riittää. Se on niin yksinkertaista. Ja jokainen, joka tällaiset sanat sinulle Jeesus sanoo tänä iltana, niin saan sinun palvelijanasi sanoa, että kaikki sun syntisi on anteeksi annettu. Ja sinä saat alkaa elää Jumalan lapsena Jeesuksen kautta. Aamen. Joo, kiitos Jeesus, että sä tahdot olla rohkaista niitä, jotka on ehkä jotenkin ollut kokenut sitä, että ei ole riittävä. Niin kiitos Herra, että sä haluat rohkaista todella, että me jokainen sinussa riitämme ja sä rakastat meitä kaikkia just semmoisena kuin me olemme. Ja kiitos Jeesus, mitä teet sitä salaista työtä meissä jokaisessa ja kiitos näistä rohkaisun sanoista, mitä Rauno tänään täällä puhui meille, että todella sinä olet riittävä. Meidän ei tarvitse katsoa itseemme vaan, Herra, saamme katsoa sinuun tänäänkin, tässä hetkessä. Ja sinun Golgatan työsi on täydellinen meidän jokaisen kohdalla, jotka uskomme sinuun, Herra, ja tahdomme ottaa sinut vastaan. Ja todella, jos on joku, joka vielä emmit, niin kiitos Herra, että sinä todella haluat vetää jokaisen puoleesi pelastukseen. Kiitos Jeesus. Me täytyy vielä siunata meidän uutta presidenttiä Alexander Stubbia ja hänen perhekuntaansa. Me pyydetään semmoista oikein kansallista rukousherätystä, että koko tämä Suomen kansa käy siunaamaan tätä presidenttiä ja luottaa siihen, että se on sinun valintasi. Ja nyt meidän osuutemme on siunata häntä ja pyytää hänelle niin, että hän saisi kohdata sinut, Jeesus Kristus, omana vapahtajanaan. Ja silloin hän voi ainoastaan silloin saada kaiken sen viisauden ja ymmärryksen, millä tavalla tässä maailmantilanteessa tätä kansakuntaa johdetaan. Kiitos Jeesus, että saamme siunata hallitusta, valiokuntia, kaikkia ministereitä, joka ainoata miestä naista, joka käyttää valtaa. Jeesuksen nimessä me murretaan kaikki valheen ja kaiken ihmisviisaus ja heidän sisimmässä. Ja me julistetaan sinne pyhän henkesi, pyhän Jumalan pelkoa heidän sisimpäänsä. Niin että vanhurskaus saa koittaa tämän kansakunnan ylle. Tähän me uskomme, tähän me luotamme, Isä, Jeesuksen tähden ja hänen ansionsa vuoksi. Me vielä tarvitaan siunata kaikkia vainottuja kristittyjä. Herra, kaikkia yli 300 miljoonaa kristittyä, jotka ovat vainottuja sen tähden, että he uskovat sinuun, Jeesus. Heillä on sinun todistus ja he eivät suostu sitä kieltämään. Herra, me pyydämme enkeleitä heitä palvelemaan. Me pyydämme, Pyhä Henki, että sinä lohdutat, rohkaiset, sinä puolustat heitä ja herätät myös koko Kristus morsiammesi, koko seurakuntasi rukoilemaan vainottujen kristittyjen puolesta, hengessä ja totuudessa. Amen. Tuossa äsken Salme puhui siitä Herran siunauksesta ja Aaronin siunauksesta ja neljännestä Mooseksen kirjasta, jossa se on. Ja mä ajattelin tässä, ennen kuin mennään siihen siunaukseen, ehkä jakaa sellaisen asian. Mun nimi on siis Aaro ja mulla on kissa, jonka nimi on Mooses. Mut mua ei ole nimetty Mooseksen veljen Aaronin mukaan, eikä itse asiassa mun kissaakaan on nimetty sen Mooseksen mukaan. Mooses on nimittäin mun kissa on abyssinialainen rodultaan ja sellainen henkilö, kirkkoisä, vanha luostari
hahmo tuolta 40 vuosilta, kun Mooses abyssinialainen, niin mä ajattelin, että kun se on rodulta abyssinialainen, hänen pitää olla nimeltään Mooses. Ja Mooses abyssinialainen oli tällainen, hän on tällä hetkellä niin kuin pyhimys tällaisen väkivallattomien asioiden pyhimys. Mä ajattelin, että se on mun kissalle ihan hyvä, ainakin mä toivon, että se on käyttäytyy hyvin. Mutta niin kuin tämä tuli mieleen kaikki tästä, mun mielestä tämä siunaus, joka Herra itse asiassa Mooseksen kautta sanoi, että Aaronille, että kerro Aaronille, että siunaa kansaa. Ja se on, siinä on pitkä, että se tavallaan lähtee Herrasta ja sitten se menee Mooseksen kautta Aaronille ja Aaronin lapsille ja sitä kautta kaikille kansalle. Ja sitä kautta se Herran siunaus myöskin sataa meille kaikille. Joten näillä sanoilla, niin ottakaa vielä tähän loppuun vastaan Herran siunaus. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ja sitten nyt joku on tuonne iltapalalle.